kissa, cat's cow. Asetun matolle nelinkontiin niin, että kädet ja reidet ovat luotisuorina. Katso, että ranteesi ovat olkapäiden alapuolella, polvesi lonkkanivelten alapuolella, sormet harallaan ja nilkat ojennettuina. Jos polvissa tuntuu epämukavalle, laita tyyny polvien alle. Aloita painamalla kämmeniä ja sääriä lattiaan ja pyöristä selkä. Siirrä nyt painoa enemmän kämmenen tyveen ja polville, notkista selkä ja katso samalla eteenpäin. Uloshengityksellä pyöristä selkä ja koeta saada liike enemmän lanneselkään. Sisäänhengityksellä notkista selkä ja koeta saada liike enemmän rintarankaan ja yläselkään. Kun uloshengityksellä pyöristät selkää, nosta ja liuta lapaluita kauemmas selkärangasta. Kun sisäänhengityksellä notkistat selkää, liuta lapaluita lähemmäs pakaroita ja yhteen. Toista liike 5 kertaa oman hengityksen tahdissa. Lopeta notkistukseen ja tuo sen jälkeen selkä takaisin neutraaliasentoon. Konttausasennosta alaspäin katsovaan koiraan. Pidä sama alkuasento kuin edellisessä liikkeessä. Jos sinulla on korkea verenpaine, sydän- tai aivoverenkierron häiriöitä, silmänpainetauti tai refluksitauti, tee liike vain dynaamisesti. Älä siis jää pitkäksi aikaa alaspäin katsovaan koiraan. Vie paino käsille ja käännä kyynärtaipeet etuviistoon. Työnnä lantiota kauemmas yläviistoon ja ojenna polvia suoremmiksi. Sisäänhengityksellä palauta polvet lähelle lattiaa. Uloshengityksellä työnnä itsesi alaspäin katsovaan koiraan. Sisäänhengityksellä laskiessasi polvia säilytä lavat etäällä selkärangasta. Uloshengityksellä työnnä istuinkyhmyjä kauemmas käsistä, säilytä alavatsan tuki ja laske kantapäitä kohti lattia siihen asti, kun ne menevät. Älä työnnä väkisin. Toista oman hengityksen tahdissa 5 kertaa. Jos lihakset kiristävät kovasti tai selkä pyöristyy, vie heti alussa kädet kauemmas polvista. Jää viimeisellä kerralla alaspäin katsovaan koiraan, jossa voit venyttää koko kehon takaosan lihasketjuja. Voit siirtää painoa jalalta toiselle. Rintarangan liikkuvuusharjoitus. Asetu konttausasentoon. Nosta vasen käsi sivukautta ylös kohti kattoa, katse seuraa kättä ja rintaranka kiertyy. Uloshengityksellä sukella vasen käsi kämmen selkä lattia vasten oikean kainalon alitse, vasen korva lähenee lattiaa ja rintaranka kiertyy oikealle. Sisäänhengityksellä nosta käsi uudestaan sivukautta kämmen selkä edellä kohti kattoa ja vedä vasenta lapaluuta lähemmäs selkärankaa. Jatka oman hengityksen tahdissa 5 kertaa. Pidä lantio paikallaan ja pyri saamaan liike rintarankaan. Tee sen jälkeen liike oikealla kädellä 5 kertaa. Aloita nostamalla oikea käsi sivukautta ylös kohti kattoa. Lonkan koukistajien ja jalan takaosan lihasten venytys. Tähän viimeiseen liikkeeseen tarvitset apuvälineeksi korotukset molemmin puolin. Korokkeeksi voit ottaa esimerkiksi joogatiilet, kahvipaketit, pikkujakkarat tai paksut kirjat. Asetu toispolvi seisontaan oikea jalka eteen. Laita halutessasi vasemman polven alle tyyny.
Siirrä oikea jalkaa eteenpäin niin, että tunnet pienen kiristyksen vasemman lonkan tai reiden edessä. Kurota vasen käsi kohti kattoa ja työnnä vasenta lantiota eteenpäin. Säilytä lantio edessä ja taivuta ylävartaloa oikealle. Nojaa oikealla kädellä korokkeeseen, vasen lonkan koukista ja venyy. Palaa sitten keskiasentoon, työnnä selkä neutraaliasennossa takapuolta kauemmas. Ojenna samalla oikea polvea suoremmaksi ja kallista lonkista eteenpäin, jolloin oikean jalan takaosan lihakset venyvät. Kurota sisään hengityksellä vasen käsi kohti kattoa ja työnnä lantio eteen. Taivuta ulos hengityksellä oikealle. Palaa sisään hengityksellä keskiasentoon. Sisään hengitys aina vaihtaa, ulos hengitys venyttää. Jatka yhteensä 5 kertaa. Vaihda sen jälkeen vasen jalka eteen. Kurota sisään hengityksellä oikea käsi kohti kattoa ja työnnä lantio eteen. Taivuta ulos hengityksellä vasemmalle. Palaa sisään hengityksellä keskiasentoon. Kallista ulos hengityksellä lonkista eteen ja venytä jalan takaosaa. Tee 5 toistoa.